Joo. Se oli tällä kertaa me sitten tullut vähän erilaista panipostia Pottukora elämme tuotanto kautta 7 ja nyt on Pottukora historiassa niin erikoisin panipostit tuli. Erikoisen panipostit tuli tosiaan niin posti. Nyt en päivä voi tietää, kun en ollut kahtanut postia, kun tämä on tullut, niin parin päivän, niin tarkkoa päivämäärä ei tiedä, mutta meikäläinen joutui käymään tuolla Sheriffin toimistolla. Poliisin laitoksella kävi Iisalmessa ja täytyi toimittaa tämä paniposti sinne ja sehän paljastui, rupesi sitten pikkuhiljaa paljastumaan, että poliisi ei ole sitä vahvistanut vielä, mutta todennäköisesti on kysymys marihuanasta tai vastaavasta pilvestä. Pilvihommista. Pilvihommista kyse, että huumausaineita oli joku toimittanut meikäläiselle fanipostina ilmeisesti, kun siinä oli pottu kirjoitettu kirjekuoren päälle. Ja katsotaan nyt, mutta todennäköisesti havahduin siihen, kun aikaisin kirjeen minä luulin ensin, että joku Jonne on joku pitun leheen tuolta maasta poiminut ja laittanut tuonne kirjekuoreen, mutta hyvin semmoinen voimakas haju heti syöksähti nokkani sieraamista sisään ja minä älysin, että ei vittu, että mitähän tämä nyt on. Ja laittelin sitten kuvia muutamalle henkilölle ja sanoin, että se taittaa olla kuule pilvejä. Minäpä näytän tuossa, mulla on kuvaa tuossa. Niin tuon näköinen lehti, tai lehti ja lehti vaan, mikä se lie. Siinä jos ei kameralla edotu, siinä on tuota valaakosta tuommoista keskellä tuolla ja hyvin voimakas semmonen imelä, vähän semmonen imelä hajunen tuote. Ja ne varmaan, jotka tuo tietää, niin osaavat kertoa, että mitä voisi olla, mutta todennäköisesti näin on käynyt, että joku on semmoista ainetta meikäläisen postilaatikkaan puhottanut ja en tiedä mikä älyvälillä siinä on jollain käynyt, että meikäläinenhän ei käytä huumausaineita, en pilviä, en mitään muutakaan ja jos näin tekisin, niin tätä videota ei ikinä tulisi ulos, kun minä olisin kaikessa hiljaisuudessa sen todennäköisesti nauttinut sitten, mutta kun en tämmöisiä tuotteita käytä, niin se meni sitten Sheriffin haltuun. Ja Sheriffille meni tosiaan ja eikä kehto siinä oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa, kun tuommoisen löytää, niin kun vie se sitten poliisi huostaan, koska jokuhan voi semmoistakin temppua koettaa, että se puottaa mulle tuommoisen ja oottelua vähän aikaa, että jos se meikäläisen hallussa sattuu tietä kottoa löytymään, niin se saattaa joku saatella sitten itse poliisille ja semmoista kivojen kikkoa tehdä, että soitellaan sitten poliisille ja poliisi tuli se löytäisi tieltä tämmöisen tuommoisen pussukan, missä on ja ottaa helvetin pilive, niin siinä kävisi niinpä, että minä saisin siitä sitten hallusapiosta niin kuule rapsuja, niin sen takia tämmöiset toimitetaan sitten poliisille ja näin pois päin. Ja koska virkavaltahan sitten kun tietää, että minä olen vlogaaja ja moni tietää, missä meikäläinen asuu, niin he tietävät sen sitten, että tämmöisiä juttuja voidaan minulle tehdä. Ja ei siinä mitään, mutta en tiedä kyllä, vaikkei sanoa, että mikä älyvälläs on jollain tullut, että onko kyse nuoresta vai vanhasta henkilöstä, niin sitä en tiedä, mutta kyllä on pahasti erehtynyt nyt kaveri kyllä. Kaveri kyllä, että meikäläisen huumetta on tuo urheiliminen ja tämmönen, että jos jotain hyödyllistä haluaa tuua, niin vissy vettä voi tuua, että sen kummasempia naatintoaineita kuin vissy vesi, niin sitähän joskus mulle tuotti aika paljon silloin, kun minä aikanaan kanssa niin tuli vedeltyä, niin vissy vettä toivat silloin paljon mulle, mutta ei ole vielä vielä ei ole kyllä niin tämmösiä tullut, mutta kerta se on ensimmäinenkin.
7. tuotantokausi ja tämmöisiä lahjoituksia. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.